Autokoulu Juha on autokouluyritys, toiminut Jyväskylässä 50-luvun loppupuolelta saakka, eli hyvin vanha toimija tässä tällä alalla. Ja me lähdettiin Osaava PK:hon sen tietynlaisen niin kuin muutoksen keskellä. Sitten tässä tämän syksyn aikana Sonjan kanssa sitten niin kuin huomattiin, että oltiin tilanteessa, että me johdetaan tässä niin kuin kahdestaan tätä. Yrittäjä on enemmän taka-alalla ja minä liikenneopettajana pyöritän toimintaa opetuspuolesta ja sitten Sonja vastaa näistä toimistoasioista. Tosi paljon myöskin ollut vajetta siinä, että kuka tekee, mitä tekee, eli semmoinen tietynlainen vastuunjako. Ja se on nyt se asia, mitä on, mihin on kiinnitetty huomiota ja mihin ollaan myöskin saatu sitten paljon, että suunnitelmallisuus on kehittynyt huikeasti. No itse jossain kohtaa tätä Osaava PK-prosessia tässä syksyn aikana huomasin, että niinku semmoinen oma yrittäjämäinen ajattelu kasvaa ja niinku omalta osaltaan kantaa yrityksen toimintaa, myöskin sitä markkinointipuolta, palvelee myös itteensä tässä yrityksessä ja niinku tavallaan järjestää myös itselleen töitä. Ja sitten myöskin se vastuu ja vapaus tulee siinä kanssa, eli saa tehdä asioita ja ratkaisuja, mitkä näkee parhaaksi, ja sitten oikeasti ollaan viime aikoina huomattu, että se kantaa ihan hedelmää. Asiakkaita on tullut ihan kivasti, ollaan saatu päivät täyteen töitä. Jatkuvasti voi olla valmiina tekemään uutta. Et ei jämähdetä vanhoihin asioihin, vaan niinku rakennetaan eteenpäin koko ajan ja tehdään yhdessä. Prosessi on ollut monisyinen ja polveileva, mutta on alkanut hahmottua tämä meidän tulevaisuus tässä nyt Autokoulu Juhassa. Et kyllä meillä on hyvin selkeä ajatus siitä, että mitä tehdään. Että semmoinen niin kuin selkeys ja tietynlainen rauha ja seesteisyys ehkä tullut siihen työskentelyyn.